Nyt meni vähän ohi. Laitetaan sit tolle lettiin. Mä laitan. Missäs me nyt ollaan? Nyt ollaan täällä Senaatin torilla. Mitä me tehdään? Katselemme tätä hienoa esitystä, mikä täällä nyt on tarjolla. Baletin osalta nyt on. Baletin osalta. Meno on niinku Vilhelmilla. Ja miksikäs me tultiin tänne? Tullaan istumaan tuonne ihmisten keskellä. Mut se ei onnistunut. Turvamies pysäytti meidät. Kyllä joo, sä jutustelit siinä turvallisesti. Loit niinku suhteita hänen. Pureeko nää Sampa-muuvit nyt? Mä en pysty nyt sanomaan, että Ville on ikinä.